Morjettesta, moi vaan tyypit. Onko teillä koskaan niin elokuvia katsellessanne tullut mieleen, että ideat olisi jo vähän niin kuin loppu? No, omalla kohdallani yhden leffan suhteen ainakin tuli tämmöinen ajatus mieleen. Mainitsen tällä videolla ainakin yhden leffan, josta mulla itellä tuli mieleen, että onkohan ideat mahdollisesti jo loppunut. Nyt siis kyseessä on The Revenant, mutta en tosin tarkoita Leonardo DiCaprion tähdittämää lännen leffaa vuodelta 2015. Ei pidetä niitä omia kahvitaukoja siellä! Vaan mun puhuma The Revenant on vuodelta 2009, jota tähdittävät David Anders ja Chris Woody. Ja kyseessä on kauhukomedia. Mutta niin, no, mä itse asiassa luokittelisin enemmänkin kauhudraama. Mä itse asiassa yhden kerran katsoin tämän elokuvan läpi. Ihan uteliaisuudesta, koska siinä tarina vaikutti jo niin omanlaiselta, että niin halusin nähdä, että miten kyseinen idea on elokuvassa toteutettu. Ja en ollut ihan vakuuttunut. Katsoin, kun mä puoleen väliin asti, niin mulla jo alkoi mietityttämään, että oikeesti, onko ideat jo näin paljon loppu, että koetetaan niin kuin väen vängällä vääntää jotakin. Jotakin, mikä ei sitten välttämättä niin hyvin toimikaan. Mikä elokuvan tarina sitten on? No, lyhyesti ja ytimekkäästi Davidin näyttelemä hahmo Bart Gregory kuolee reissulla. Taisi olla joku sotareissu hänellä menossa. Hän saa luodista ja kuolee siihen. Kaikki sujuu ihan niin kuin yleensäkin normaalissa elämässä. Ruumis palautetaan kotimaahan, Amerikkaan. Ja hautajaiset ynnä muut kumppanit. 3 päivää hautajaisten jälkeen asiat muuttuvat. Bart herääkin yllättäen takaisin eloon. Ja hänen ystävänsä Joey Luebner, onpa taas muuten hankalia nimiä. No, anyways. Jota näyttelee Chris, ihmettelee tätä henkiin heräämistä ihan täysin. Ja Chrisin luokse henkiin herännyt David lopulta saapuukin. Ja he molemmat ihmettelevät, että hei, mitä mä tässä nyt oikein sekoilen? Perse. Niin justiinsa. Mä sekoitin näyttelijän ja hahmon nimet keskeneen. Ja Joeyn luokse henkiin herännyt Bart lopulta saapuukin. Ja he molemmat miettivät ja ihmettelevät, että mikä Bart oikein on, kun ei hän enää ihminenkään itse asiassa ole. He miettivät, että onko Bart zombi vaiko vampyyri. No, ulkonäöllisesti hän olisi zombi, mutta käytökseltään hän olisi vampyyri. Miksikä näin? Hän on elossa vain öisin. Aina tiettyyn kellon lyömään asti aamulla hän kuolee. Ja tietyllä kellon lyömällä taas myöhään illasta hän herää takaisin eloon. Ja eläkseen hän juo ihmisen verta. Että tässä mielessä hän olisi niin kuin täysin vampyyri. Mutta kun hän puree uhriaan, niin uhrista tulee hänen kaltaisensa.
No se pätee sekä vampyyreihin että zombeihin. Mutta hän myöskin niin muutoin elää niin kuin normaali ihminen. Ainoa vain, että hän ei pysty syömään normaalia ihmisten ruokaa, vaan hänen on juotava ihmisten verta tai syötävä ihminen, kuten zombi. Eli kaikki viittaisi siihen, että hän pääasiassa olisi vampyyri, mutta hänet siltikin luokitellaan zombiksi. Ja kun hän elää vain öisin, niin no hän pyrkii elämään kuten normaali ihminen, mutta lopulta sitten hän päätyy tappamaan kodittomia rikollisia ollakseen hyödyllinen yhteiskunnalle. Ja siitä tämä reipas kaksituntinen elokuva kertoo. Siinä on tarina lyhyesti ja ytimekkäästi. Ja mitä tämä pääasiassa oli pitkäveteistä katsottavaa. Kuten sanottua, draamakauhu. Ja mua ei ole itse asiassa naurattanut tuossa niin oikeastaan missään vaiheessa. Jotakuta voi naurattaa jotkut kohtaukset, mutta ei mua. Rehellisesti sanottuna mietityttä, että mitäköhän tämän elokuvan tekijöillä on oikein liikkunut päässä. Koska mun mielestä tämmönen kokonaisuus ei toimi olleskaan. Not! No kuitenkin vaikuttaa siltä, että arvosteluissa tämä elokuva olisi kuitenkin huimat 3 tähteä saanut. Mä en anna tälle tähden tähteä. Mun mielestä tämä elokuva oli niin surkea esitys muutoinkin, että jos jättää tämän katsomatta, niin ei missään mitään. Että näin. Ja nyt itse asiassa kysymys teille. Onko teillä tullut vastaan semmoista elokuvaa, jossa mietitte täysin samoin kuin minä tämän kyseiseen elokuvaan kohdalla? Ja että olette katsonut kyseistä tai kyseisiä elokuvia alusta loppuun. Mulla on nimittäin niin joitakin elokuvia jäänyt katsomatta jopa ihan loppuun asti. Syy numero 1, koska on kyseisenä iltana ollut niin väsynyt, etten vaan ole yksinkertaisesti jaksanut katsoa sitä loppuun asti. Ja en ole saanut jatkettua se elokuvan katsomista loppuun asti. Ja 2, elokuva on vaikuttanut jo niin susitekeleeltä, että mä en ole edes välittänyt katsoa sitä alkua pidemmälle. Ja jos teillä on tullut tämmöisiä elokuvia vastaan, niin mainitkaa ihmeessä kommenttikentässä ja halutessanne, niin mainitkaa myöskin kyseinen elokuva, niin mä hyvällä lykyllä saatan jopa vilikasta sen ja sanoa oman näkemykseni, mutta jos se elokuva, jonka mainitset, niin jos se on niin kökkö kuin väitätkin, niin saattaa olla, että niin, jos on itse samaa mieltä, niin mä saatan katsoa sen jopa puolen väliin asti ja that's it. Mutta sitä ei koskaan tiedä ennalta. Ja tässä oli vain tämä videoasia tällä erää, että palatkaamme asioille seuraavassa videossa ja seuraavilla muillakin videoilla. Että niin, siihen asti, ciao!